Moro! Eli tässä videossa katsotaan siis sormipikkauksen ihan perusjuttuja. Eli katsotaan vähän niin kuin perustekniikkaa ja muutamia sointuja ja vähän, että miten niitä voi lähestyä niin kuin harjoitteina. Ei ole mikään kauhean pitkä video, eli ihan tavallaan kokeena, että jos siellä on henkilöitä, joita kiinnostaisi opetella tavallaan sormipikkausta, että olisiko tällaiselle materiaalille kysyntää. Tämä on ehkä vähän jopa tavallaan aliarvioitu tekniikka. Ei tämä pelkästään niin kuin klassisessa musiikissa käytettävissä, vaan mun mielestäni tämä on aika hieno ja tavallaan hyvä työkalu soittamisessa. Kun sillä pystyy luomaan sitä dynamiikkaa ja saamaan vähän erilaisia ääniä sieltä kuin pelkästään esimerkiksi strummaamalla. Nyt kyllä mä kehotan, että kokeilette, harjoittelette hieman ja kokeilette, että miltä se teistä tuntuu. Tekniikkana tämä on aika haastava ja toisaalta taas sitten hyvin palkitseva just sen takia. Eli totta kai koittakaa olla kärsivällisiä myös näiden harjoitteiden kanssa. Eli käydään ensiksi läpi se PIMA-järjestelmä. Eli ei tämä nyt mikään kauhean monimutkainen systeemi on, mutta tietysti kun on uutta asiaa, niin käydään sekin läpi. Eli PIMAlla tarkoitetaan näiden sormien nimityksiä. Eli meillä on peukalo, ja sitten meillä on etusormi, index, sitten on medio, keskisormi, ja sitten anular, eli toi nimetön. Eli siitä muistaa sen järjestyksen. Ja jos on siis kappale, jossa käytetään fingerpickingia, esimerkiksi joku klassinen kappale tai muuten vaan mikä tahansa sovitus tällaiselle sormisoittotyyliselle kappaleelle, niin niitä saatetaan merkata siellä tabulatuurien yläpuolella tällä järjestelmällä. Eli näkin on totta kai ehdotuksia, että millä niitä voi soittaa. Ja se on vaan niin kuin antamassa suuntaa ja helpottamassa siitä soittamista. Eli käsien asennoista sitten sen verran. Eli niin kuin aikaisemmin on puhuttu soittoasennoista, niin tässäkin tapauksessa ne sormet kannattaisi tulla tänne aika rennosti ja luonnollisessa asennossa tänne kielille. Eli tässäkin tämä klassinen asento on siitä hyvä, että se antaa tuolle kädelle aika luonnollisen siirtymän tänne kielille. Niin että se ei tarvitse olla missään oudossa asennossa, että se on tuo kielillä oikein asetettuna. Jotkut soittajat tykkää ankkuroida tänne ihan sähkökitaralla ja akustisellakin, niin että tämä pikkusormi esimerkiksi on täällä bodissa kiinni, taikka on täällä ohuimmalla kielellä tavallaan ankkurina. Mutta mä oon aina tottunut itse pyrkiin pois siitä, että mulla ei olisi tavallaan käsi millään tavalla täällä tavallaan jumissa tai kiinni täällä bodissa. Siinä on se etu, että se antaa kyllä siis sitä koordinaatioa, että tietää vähän paremmin missä liikkuu, mutta toisaalta taas se vähän vaikeuttaa ehkä sitten sitä kädenvapaata liikettä. Tämäkin on tietysti ihan mieltymyksestä kiinni, niin kuin kaikki muutkin. Mä nyt vaan näitä omia näkemyksiäni tässä jaan. Sormien liikkeestä muutama sana. Eli tavoitteena olisi, että ne sormet ei hypi täällä kielillä ylös alas. Eli sitä ei tarvitse soittaa nykimällä sitä kieltä, vaan tavoitteena olisi, että soitetaan mahdollisimman tavallaan ylöspäin suuntautuen sitä kieltä. Ja taas niin, että mahdollisimman vähän liikettä tapahtuu täällä ranteessa ja sitten täällä kämmenessä. Eli koittaa pyrkiä semmoiseen rentoon ylöspäin liikkeeseen. Sitten sormilla soittaessa mulla on kans hieman kynsiä täällä. Eli nimenomaan tätä varten vähän antanut niiden kasvaa. Ei mitenkään älyttömän pitkäksi, mutta kyllä ne tulee hieman tuolta sormenpään yli tuolta sormesta. Kun ne antaa ehkä vähän erilaisen soundin siihen soittamiseen ja sitten helpottaa sitä kieleen osumista. Kun ei tarvitse tavallaan saada sitä koko sormea tai sitä lihaisaa osaa sinne väliin, sinne kielten väliin. Tekniikkana tämä on aika vaativa, että se vie aikaa, mutta se on taas toisaalta sitten tosi palkitseva. Ja tietysti mitä enemmän te soitatte kappaleita tai harjoittelette eri versioita, niin sitä nopeammin tässä kehittyy. Katsotaan ensimmäiseksi vaikka ihan muutamalla soinnulla. Eli jos otetaan se A-molli. Eli tää on tää A-kieli vapaana. Sitten keskisormi on tuo D-kielen toisella, nimetön G-kielen toisella ja etusormi täällä B-kielen ensimmäisellä. Ja sitten toi ohuin E-kieli on vapaana. Niin tästä tietysti loppuu sormet kesken, sitä voi vähän valita jo tässä kohtaa, että miten sitä haluaa ääntää sitä sointua. Eli soittaa kaikki keskimmäiset kielet. Vai soittaako ton paksuimman kielen tai ton A-kielen ja sitten noin ohuimmat kielet. Eli pääsee vähän
ja tavallaan näkee sitä etua. Eli sormilla soittaessa saa vähän valikoitua ehkä enemmän sitä, mitä ääniä sieltä haluaa soivan ja missä järjestyksessä. Ja tässä kohtaa mä nostan kyllä tuota kättä hieman tuolta podista, mutta se on vaan sen takia, että noi kielet pääsee soimaan sitten vapaasti. Ja taas tässä voi hyvin testata jo vähän sitä sormien liikettä. Eli niin, että noi sormet liikkuu mahdollisimman vähän tavallaan tuolta. Tämäkin on aluksi varmasti hyvin oudon tuntunen tämä liike, että saa noin sormet tuonne hyvin kielten väliin. Kokeilkaa vaikka sitä A-mollia ensin sitten tosiaan tällä tyylillä. Ja sitten sitä voi vaihtaa ihan hyvin vaikka C-duuriin. Ja sitten vaikka D-duuri. Tässä just nimenomaan täällä on tämä peukalo sitten jo G-kielellä. Anteeksi, D-kielellä, ja sitten mulla on etusormi täällä G-kielellä, ja sitten keskisormi B-kielellä, ja tää nimetön täällä ohuimmalla E-kielellä. Ihan vaan pääsee vähän totuttelemaan siihen, että miten ne sormet menee sinne kielten väliin. Sitten ihan harjoituksen vuoksi, tätä voi alkaa viemään sitten esimerkiksi sitä A-mollia eteenpäin. Eli soitetaan vaikka se A-kieli ensiksi auki peukalolla, ja sitten etusormella se D-kieli, keskisormella G-kieli ja etusormella, anteeksi, nimettömällä tuolta toi B-kieli. Sitten sitä voi tulla takaisin alaspäin, eli soitetaan ensin vaikka peukalolla se A-kieli auki. Sitten tullaankin täältä nimetön keskisormi etusormi. Semmoinen harjoite on kans aika hyvä. Ja näitä voi sitten harjoitella ihan miten tykkää. Eli siis ottaa erilaisia yhdistelmiä näille sormille ja kokeilla, että millaisia ääniä sieltä saa aikaan. Eli on se perus A-molli. Mutta sen voi soittaa suoraan alas, tulemalla ylös, sekoittamalla ja sitten vielä esimerkiksi. Eri tyylejä siihen. Sitten jos meillä on joku sointu, esimerkiksi F-duuri, ja se haluttaisiin soittaa suoraan kaikki alaspäin, niin silloinhan meillä loppuu taas sormet aika rajusti kesken. Voidaan hyödyntää tuota peukaloa ja tulla noin paksuimmat kielet kaikki vuoron perään alas peukalolla ensin. Ja tässä kohtaa on tarkoituksena niitä painetaan tuo peukalo sieltä alas ja pysäytetään se tuohon seuraavaan kieleen. Sekin saa vähän erilaisen soundin. Jokaisella sormella on ehkä pikkusen oma äänensä, kun soittaa. Varsinkin tuolla peukalolla, koska sillä yleensä sitten pystyy luomaan sitä aksenttia siihen soittamiseen. Tämä F-duuri oli siis täällä ensimmäinen sormi parrena, ekalla nauhalla. Ja sitten nimetön tuolla A-kielen kolmannella, pikkusormi tuolla D-kielen kolmannella ja keskisormi G-kielen toisella nauhalla. Taas voi kokeilla sitä sointua eri järjestelmille. Eli tuolla peukalla pysyy tuolla paksuimmalla kielellä, mutta sitten vaihdetaan näitä settejä. Eli nämä kolme sormea pysyy jokainen viereisillä kielillä kyllä, mutta meillä on silloin valinnanvara, että mennäänkö A, D ja G kieli, vai mennäänkö D, G ja B kieli, vai mennäänkö sitten G, B ja E kieli. Erilaisia taas vaihtoehtoja. Ja samaa peukalo liikkumista voi käyttää täällä A-mollissakin esimerkiksi. Eli mennään ensin A-kieli auki ja
sitten toi D-kieli kanssa peukalolla. Ja sitten tullaan sormilla. G, B ja E-kielet. Nämäkin oli taas ihan ehdotuksia, eli tavallaan vähän, että pääsee alkuun testailemaan ja vähän niitä perusteita siitä tekniikasta, että miten sitä voi ehkä lähteä kattoon. Kaikki on tietysti sitten kappaleista ja soittajasta riippuvaa, eli ihan ne omat mieltymykset on kuitenkin ne ensimmäiset, mitä kannattaa ruveta miettimään sitten soittotapaa valitessa. Yksi hyvä tapa reenata näitä on ottaa esimerkiksi kappaleita, jotka te tunnette tosi hyvin. Jos siellä on sattumoisin jotain tämmöisiä kulkuja, jotka on ehkä plektoralla soitettu, niin kokeillaan niitä tällä sormityylillä. Ja toisekseen toinen hyvä tapa on sitten, että jos on joku biisi, josta te tykkäätte, olette tuttuja sen kanssa, niin koittaa esimerkiksi luoda vähän variaatio siihen kokeilemalla erilaisia tavallaan näppäilyjä sinne väliin. Ei se tarkoita, että koko biisi tarvitsisi soittaa niin kuin näppäilemällä tavallaan sormilla, vaan se tarkoittaa sitä, että sitä voi niin kuin hyödyntää siellä työkaluna sen kappaleen aikana. Mutta toivottavasti he saitte siitä nyt hieman kiinni, tai ajatusta siihen ehkä, miten sitä voi lähteä kattoon. Totta kai kokeilkaa rohkeasti vaan soittaa. Sehän siinä ideana on, että tehdään jotain vähän haastavaa, niin että saadaan sitten siitä sitä iloa irti, kun se alkaa sujuu. Niin tsemppiä hei tässä kohtaa tähän. Jatketaan taas seuraavassa videossa. Se on moro!